Kiitos hyvistä esityksistä. Anne, kan jag ställa frågan på svenska? Ja, det går. Ja, okay. Du får svaret också på svenska. Ja, du får svara gärna på finska också. Tack för en mycket bra presentation. Och det var intressant också ur den synvinkeln att det här är saker som vi pratar om i Nordiska funktionshinderrådet. Jag har egentligen två frågor till dig. Hur ser du egentligen på den här valfriheten och de grundläggande rättigheterna? När det nu sker i Sverige så att man med offentliga medel då finansierar till exempel vårdcentralerna, hälsovårdcentralerna. Och en del av dem har ju gått i konkurs i Skåne till exempel. Och då hur du ska säkerställa de grundläggande rättigheterna. Den andra saken är att jag heter Ulrika Krok och jag jobbar som jurist inom de finlandssvenska handikapporganisationerna. Och våra systerorganisationer i Sverige säger att situationen för personer med funktionsnedsättning har blivit sämre. Välfärdsstaten är hotad. Och till exempel Svenska Riksförbundet för hörselskadade pratar om den här kilpailutus och den här upphandlingen där de har kommit ut med en rapport som heter Myternas marknad, svensk hörselvård från behov till business. Där de säger att fast man pratar om valfrihet så finns den inte längre. Att till exempel i Stockholm kan man inte längre välja hörapparat. Har du hört någonting om något sånt här? Jos mä aloitan nyt tästä konkurssista ja siihen liittyvistä ongelmista. Siis nyt näiden, se on todellisuutta, että näitä konkursseja tapahtuu. Ja tässä on tapahtunut liikettä sen suhteen, että minkä verran näitä yrityksiä on. Mutta eniten julkisuutta sanotaan nyt näin, kansalaiskeskustelu on syntynyt ei niinkään terveyskeskusten konkursseista, vaan koulujen konkursseista. Koska siellä saattaa sitten yhtäkkiä olla 1000 oppilasta, että niillä ei ole koulua, mihin ne menee, kun siellä on lappu luukulla, että koulu on mennyt konkurssiin. Ja se lainsäädäntö on rakennettu kuitenkin siihen suhteen, että julkisella hallinnolla, julkisella toimijalla on sitten kuitenkin aina viime kädessä se vastuu, että ne laissa säädetyt palvelut, on ne sitten koulutuspalveluita tai terveyspalveluita, että ne tulee ihmisten käyttöön. Nyt vaikka mä siellä Ruotsissa istun, niin mä en osaa kyllä nyt sitten tätä hallituksen tai tätä tilannetta mitenkään niin kuin puolustaa, että miten tässä nyt sitten nämä ihmisoikeudet ja toteutuvat, mutta että probleemaa tässä järjestelmässä on ja sitä ja mulla on semmoinen käsitys, että nykyinen uusi hallitus aikoo tätä järjestelmää säätää. Se ei aio sitä poistaa, mutta se aikoo sitä aika vahvasti säätää. Ongelma on vaan tällä hetkellä se, että Ruotsissa on erittäin vaikea parlamentaarinen tilanne. Mä en tiedä, kuinka paljon siitä on tullut tänne viestejä, mutta tässä keväällä hallitus tulee antamaan kevätbudjetin, josta periaatteessa on sovittu, että suurin oppositioryhmittymä ei vastusta sitä. Ja mitä sinne nyt sitten saadaan ja tuleeko siitä taas poliittinen näytelmä vai meneekö tämä nyt sitten nätisti eteenpäin, sitä me ei nyt sitten vielä tiedetä, että tämän jatko on nyt hyvin pitkälti kiinni siitä, että miten nykyinen hallitus tätä pystyy opposition kanssa neuvottelemaan, koska se tilanne, missä nyt ollaan, on nykyisen opposition lempilapsi. Sitten kysyit näistä, että palvelut olisi heikentynyt erityisesti tietyt vammaisten palvelut ja mainitsit erityisesti kuulolaitteet. Mä sanoisin näin, että mulla ei ole mitään sellaista, että mä voisin sanoa, että tutkittua tietoa, että olisiko se näin vai ei.
En pysty viittaamaan siihen, mutta mä mainitsisin näin, että yleisesti niin ilmapiiri on kiristynyt. Ja se, mitä nyt tuli esiin tuossa, kun juteltiin kuunneltiin harkintavaltaa, niin kun seuraa päivälehtiä ja yleistä keskustelua, joka kyllä Ruotsissa on hyvin, hyvin aktiivista, niin sitä harkintavaltaa samalla lainsäädännöllä tehdään minusta nykyään kireempiä päätöksiä. Että se joustavuus on laitettu sinne negatiivisempään päähän kuin sinne positiivisempään päähän, mutta se on näppituntuma. Kiitoksia. Mä otan tuolta taululta tuon, kuinka paljon taloudellisuuden vaade vaikuttaa ammattilaisen harkintaan, ja pystyisikö Elisabeth ja Marketta sanoa siihen jotain, niin sitten me mennään tauolle. Se on toiseksi ylimmäinen, kuinka paljon taloudellisuuden vaade vaikuttaa ammattilaisen harkintaan. Mä tietysti vain tämän mun oman tutkimukseni pohjalta voin sanoa, että kyllähän se totta kai siis, sehän niinku oli semmoinen yhtenäinen asia, mikä niinku nousi hyvin usein esille, se, että niinku, et sitä, niitä resursseja oli ehkä niihin subjektiivisiin oikeuksiin kyllä, koska niitähän ei voi kieltää taloudellisin perustein, mutta sitten just niinku valiteltiin sitä, että mihinkään muuhun niinku ei tahdo olla resursseja. Että tämä oli niinku se viesti, minkä mä sain siinä mun tutkimuksessa. Et kyllähän se totta kai vaikuttaa. Ja sitten semmoinen, niinku, että niinku myöskin se, että koettiin se hirveän niinku semmoisena syyllistävänä ja semmoisena turhauttavana sitä, että koko ajan piti olla perustelemassa niinku myös päättäjille, että no miksi sitä rahaa menee. Joo. Kyllähän se varmasti vaikuttaa. Joo. Entäs Marketta? Se on täällä kuulemma. Aha, se on kokeile. On täällä. Ja hyvä. Vaikuttaa. Eli ihan tuo sama kuin Elisabetin tutkimustulos, niin oli tosiaan tietysti tämä Jonna Wexströmillä, että se vaikuttaa vammaispalveluissa. Ja mä toisin vielä semmoisen kiinnostavan tutkimuksen, jos mä olin kans ohjaajana, eli Tuulikki Karhu, joka työskentelee Kelassa, taas tarkasteli sitä, miten harkinta vaikuttaa siihen, että miten esimerkiksi Kela hankkii vaikeavammaisten lääkinnällisen kuntoutuksen palveluja. Ja siinähän kanssa tietysti näkyy, että se harkinta vaikuttaa myös tähän palvelujen hankintaan. Että se ei ole vaan sitten siinä, että mitä niin kuin palveluja jaetaan niin kuin asiakkaalle. Ja se on ihan realiteetti, totta kai se vaikuttaa. Mutta ehkä mä korostasin siitä kuitenkin sitä, niin kuin sitä semmoista niin kuin, sitten niin kuin näkymää, että se taloudellinen niin kuin harkinta pysyy sitä paremmissa rajoissa, mitä paremmin me argumentoidaan niin kuin meidän palvelujen puolesta ja korostetaan, mikä meidän palvelujen tehtävä on ja esimerkiksi sen yhdenvertaisuuden niin kuin aikaansaaminen suhteessa sitten niin kuin muuhun väestöön, että kuinka tärkeä tavoite se on, että usein näkee kuitenkin sen, ja mä ajattelin, että viimeksi, mä oikeastaan eilen olin semmoisessa kokouksessa, että jos todettiin näin, että kyllä meidän vammaispalveluistakin pitäisi saada enemmän kehittämistä ja tutkimusta, kun ne jää niin näkymättömäksi. Mä ajattelin, että tämä oli hirveän hätkähdyttävää tulla tänne, kun täällä on paljon väkeä, ja ei varmaan sellainen olo, että olette niin kuin vähäisiä ja näkymättömiä, mutta viimeksi eilen tosiaan tämän kommentin, niin kuulin, ja niin kuin realiteettihan on, että me kuitenkin puhutaan sen verran pienistä palvelukokonaisuuksista, että näin on vaarassa käydä. Ja tämä on yksi asia, mikä mahdollistaa ehkä sitten sen, myös sen, niin kuin sit sen taloudellisen niin kuin sitten harkinnan tulon siihen vahvasti siihen työhön. Kiitoksia. Tämän aamupäivän puhujille oli todella mielenkiintoisia puheenvuoroja. Nyt meillä on tauko. Pidetään sillä, että 10 vailla ollaan täällä salissa. Kiitos.